suomen kielessä on paljon sellaisia verbejä. Verbin lopussa on kaksi vokaalia. Esimerkiksi puhua. Täällä on U-vokaali ja A on vokaali. Tämä on sanakirjamuoto, perusmuoto, se verbin starttimuoto, kun sinä katsot sanakirjaa. Siellä on tämä, tämän näköinen verbi. Sen sanakirjamuodon lopussa on kaksi vokaalia. Tosi usein lopussa on A, voi olla myös Ä. Ja kun me haluamme tehdä lauseen, puhutko sinä suomea? Joo, minä puhun suomea. Meidän täytyy ottaa sieltä verbin lopusta A tai Ä pois. Plus lisätä persona. Esimerkiksi sinä puhutko sinä suomea? Puhutko sinä suomea? Joo, minä puhun suomea. Minä puhun suomea. Minä persoonaan A pois plus N. Minä puhun. Sinä puhut. Hän persoona tulee tuplavokaali. Hän puhuu. Me puhumme. Te puhutte. Ja he puhuvat. Kuusi varianttia, kuusi persoonaa. Ei-sana muuttuu myös. En, et, ei. Negatiivinen. Emme, ette, eivät. Mutta tämä puhu on sama kaikissa. Vain A pois. Negatiivisessa verbissä persona näkyy täällä ei-sanassa. Mutta puhu, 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 puhu. A pois. Katsomme vähän esimerkkejä. Hän ja sinä. Mitä hän tekee? Mitä sinä teet? Hän katsoo lintua. Hän katsoo lintua. Mitä sinä teet? Minä katson lintua. Minä katson televisiota. Tässä mitä hän tekee? Hän seisoo. Minä seison. Mitä sinä teet? Minä seison. Täällä nainen istuu. Hän istuu. Mies istuu. Hän istuu ja he istuvat. Mitä sinä teet? Minä istun
myös. Hän istuu. Hän istuu. Mitä hän tekee? Täältä A menee pois. Hän tanssii. Hän tanssii. Mitä sinä teet? Minä tanssin. Minä tanssin. Mitä hän tekee? A menee pois. Hän puhuu. Mitä sinä teet? Minä puhun. Mitä hän tekee? Mitä hän tekee? A menee pois. Hän nauraa. Mitä sinä teet? Minä nauran. Minä plus N. Hän plus vokaali. Mitä tämä lapsi tekee? Hän, ä menee pois ja tämä vokaali tulee tuplana. Hän itke plus vokaali. Sama vokaali. Mitä sinä teet? Minä itken. Mitä tämä poika tekee? A menee pois plus A. Hän maksaa. Mitä sinä teet? Minä maksa A pois plus persona N. Mitä hän tekee? Hän laskee. Mitä sinä teet? Minä lasken. Minä lasken rahaa kaupassa. Mitä beduiini tekee? Hän ratsastaa. A menee pois plus tulee ekstra A. Mitä sinä teet joka päivä? Minä ratsastan. Ja vielä. Kaupassa. Mitä hän tekee? Hän ostaa. Mitä he tekevät? He ostavat. Mitä sinä teet? Minä ostan. Tämä mies täällä kalastaa. Hän kalastaa. Mitä sinä teet? Minä kalastan. Mitä sinä teet talossa? Minä asun. Mitä hän tekee? Hän asuu. A pois ja tupla vokaali. Hän asuu.
tässä on varas. Mitä hän tekee? Hän varastaa. Mitä sinä teet? Minä varastan, mutta ei. Minä en halua poliisille. Minä en varasta. Negatiivisessa muodossa vain a pois. Ja persona on tässä. Minä en varasta. Mitä hän tekee? Hän rakastaa Nallea. Mitä sinä teet? Minä rakastan minun lasta. Ja vielä vähän verbejä. Mitä kokki tekee? Hän paistaa ruokaa. Mitä sinä teet? Minä paistan ruokaa. Maksa oli tuolla jo. Mitä hän tekee? Hän laulaa. Mitä sinä teet? Minä laulan. Ja vielä lopussa. Mitä hän tekee? Hän ajaa. Mitä sinä teet? Minä ajan autolla Helsinkiin.